Tää on nyt tätä helvetin tuulta riittänyt koko 5 päiväksi, kun ollaan oltu Malluntasan reissussa. Ensin oltiin Jussilassa. Ja tuuli on aivan järjetön. Tänne tultu ja perkele vaan puhaltaa koko ajan. Nyt on 10 lämmintä ja se vaihtaa 100 metriä sekunnissa. Ihan järjetön vinkka. Tuntuu, että mökki lähtee lentämään. Tuossa Lammassaaren rannassa on sitten kyllä lintumiehen iloksi niin ollut parhaimmillaan joku 80. Tämmönen aivan onneton. Tuuli on kyllä kylmä ja tuntuu, että kädet jäätyy tähän paikkaan. Mutta kun ei kun vaan painoa ja variksia paiskoo tuosta kato yli niinku rukkasia. Että kyllä mökillä on ihanaa. No ei se mitään. Siinä on hienosti menee. Se iso kaveri on tuosta mustolinnulta. Tämmöstä tämä on täällä ihanassa Lapissa.